fucking nightmare! Eli morjens! Tällä kertaa kyseessä olisi SimCity Rome. Aloittaisimmeko vaikka jälleen kerran plussan puoleista asioista. Aloitetaan pelin monipuolisemmasta Annista, eli rakennuksista. Eli rakennuksia on monenlaisia. On taloja, kahdenlaista. On varastoa. On ihmisten tyytyväisyyteen keskittyviä rakennuksia, josta puhumme myöhemmin. Ja normaaleja työpaikkoja, kauppoja ja niin edelleen. Taloja todella on kahdenlaista. Niin sanottu insula, eli kaupan yläpuolelle parempi asuinrakennus, enemmän rikkaille suunnattuna, ja leirejä, jonne muuttavat heti alkuun tulevat ihmiset. Painamalla taloa, jossa on asukas, näet mitä asukas tarvitsee saadakseen siitä paremman talon. Esimerkiksi aluksi on vedenpuute, sitten lihan, sitten vaatteiden ja niin edelleen. Kaikki nämä voit hoitaa rakentamalla kaivon ja sitten lihakaupan, tai kaupan riippuen siitä, mitä asukas tarvitsee. Mutta lihan tuottamisen totta kai tarvitsemme vuohifarmin, eli eräänlaisen teurastamona toimivan. Mielestäni tämä systeemi on toimiva sillä tavoin, että asukkaalle on työnsä mukaan määrätty työaika, eli milloin on tauko, milloin ei. Vapaa-ajallaan asukas lepäilee ja nukkuu asunnossaan, mutta monesti asukas hakee lihaa, vettä ja mitä tarpeensa mukaan nyt tarvitseekaan. Pienä miinuksena itseni mielestä tässä hommassa on se, että joskus kun haluaisit päästä eteenpäin ja saada rikkaita asukkaita, että voisit rakentaa parempia taloja, parempia paikkoja mihin ne pääsevät, insulat kaikille ja saada isomman kaupungin tällä tavoin. Asukas vain nukkuu ja tekee työtä. Silloin tekisi mieli kirota ja hajottaa kone, kun et millään tunnu saavan kaikkia asukkaita rikkaammaksi. Sitten on olemassa ihmisten tyytyväisenäpitoa varten kaikille tuttu oikeasti historiallinen erovirrata Circus. Tarvitset vain kärryjen veistäjän ja hevosen kouluttajan. Ja kärryjä varten puuta totta kai. Ja puuta varten puunhakkaajan. Tämä on erittäin plussaa, kun on kyse rakenna suurikaupunkipeleistä. Sinun pitää Juman kautta itse tehdä kaikki. Eikä vaan laittaa Circusta metsään. Ja hetken päästä ihmiset ovat tyytyväisiä. Ja hevoset, kärryt ja ajajat ilmestyvät sinne kuin tyhjästä. Tulee mieleen vanhempia pelejä. Tyytyväisyyteen tepsii myös amfiteatteri, Colosseum sekä jonkin sortin laulajat ynnä muut sellaiset esiintyjät. Sekä tietysti paikallinen baari on aina paikallaan olla jokaisessa kaupungissa. Kunhan sillä on myös viinitarhat sekä viininpoljuntatehdas sekä varasto. Tämä on rakentamista. Korostan tätä. Tämä pitäisi olla jokaisessa niin sanotussa rakennuspeleiksi kutsuvissa peleissä. Esimerkiksi Keisar 3. Oletko ikinä pelanneet? Tai Paarao. Kyllä siinä puunhakkaa ja kaiken maailman savenvalaaja, mutta läheskään kaikkea mitä tarvitsisi. Ne vaan niinku tulee tyhjästä oikeastaan. Oikeasti sä vaan pärjät sille, että metsästä ja jotain muutamaa saatana kaurista. No niin. Takaisin asiaan. Pelissä on myös monia muita rakennuksia, jotka vain odottavat, että keksit käyttää niitä oikeassa yhteydessä. Ja tadaa! Täydellinen läjä uusia työpaikkoja työttömille on valmis. Sitten on myös nämä kivenhakkaajat, puunhakkaajat, mikkäli saakelma armoren hakkaajat ynnä muut sellaista. Kaupoista tosiaan korostan vielä, että joka kauppa on ennen kuin kaupungissa on jonkin sortin puuvilla tehdas ja edelleen varasto. Kaupoista tosiaan korostan vielä, että joka kauppaan ainakin melkein pitää olla jonkinlainen valmistamo ennen kauppaa. Tarkoitan esimerkiksi, että sinä voit tehdä vaatteita ihmisille ennen kuin kaupungissa on jonkin sortin puuvillas ja edelleen varasto. Colosseumista sanon, että siinäkin on loistava idea kehitelty. Sinun täytyy kouluttaa taistelijat ja hommata elukoita jostakin kaupunkiisi ennen kuin saat areenalle kunnon rähinän. Valittavana se on 3 kuuluisinta taistelijaa. Mies, jolla on talikko sekä verkko. Vähäinen suojaus. Mies, jolla on kypärä, kilpi sekä miekka. Ja mies, jota en muista. He. 3 heitä oli. Joka tapauksessa. Elämistä on valittuna norsu, strutsi ja leijona. Ja voi olla pantteri, en enää tosiaan tarkkaan muista.
ostaa niitä kaikkea. Pelissä on myös siis tarina ja vapaa moodi. Ja itsehän en tiedä tarinasta paskan vertaa, koska tykkään enemmän vapaasta. Suosittelen ostamaan itse pelin. Suosittelen antiikin Rooma-faneille tai jonkinlaisille rakentajapelien addikteille. Katsotaan kooste vielä. Plussana rakennusten paljous. Plussana aito Rooman meininki. Ja plussana sinun itse täytyy rakentaa suuri osa tuotteeseen tarvittaa tehdas. Miinuksena et saa valita Kolosseumista kuka taistelee ketäkin vastaan, vaikka ennen niin luulin. Mistähän sekin tuli mulle mieleen. Miinuksena asukkaat ovat joskus laiskoja, eivät jaksa kehittää taloa eteenpäin, vaikka haluaisit miten. Ja miinuksena joltain kohdin rumaan 3D-mallinnus. Ukkelit ovat esimerkiksi kantikkaita. Mielestäni. Eli peli itsessään onnistui tekemään Rooman aikaisen rakennuspelin, mutta 3D-mallinnus on jäänyt puolitiehen. Ja itse olisin toivonut tekoälyltä jonkin sortin innokkuutta kehittää kaupunkia, koska tietokoneen panos on välttämätön. Arvosanaksi annan 8. Pelin karu ulkomuodolla sisällä sykkii keisarillinen sydän. Eli se oli lyhykäinen arvostelu Civ City Romesta. Suosittelen ostamaan, jos saatte halvalla, mutta erityisille addikteille ostakaa vaikka kalliilla, koska loppujen lopuksi peli ei ole hullumpi. Lisää pelikatselmuksia tulee ja muistakaa subscribata. Morjens!